paljon. Kato, sitten kun se meni, vanha mummu minua hoiti, mutta kun piti lähteä sinne propsia kuorimaan, mutta silloin kun isä eli, niin voi, että meillä oli hauska. Meidän isä oli niin kiltti. Ei koskaan paha sana sanonut ja minä olen aina, sillä oli aika iso raamattu ja se on kuvaraamattu ollut, kun hän toi sieltä luostarista. Niin se aina sitten, minä ihastunut Noan arki. Minä aina sanon, no isä, kuule mulla on Noan arki. No isä lukee, että millä tavalla se Noan arki sitten. Se oli semmoinen, kun ihmiset oli tuhmia, niin Jumala lupasi sitten rankaista, että niistä tulisi kilttiä ihmisiä ja totteli Jumalan sana. Ja no niin se sitten antoi semmoinen käski Noan rakentaa arki. Ja sinne pistettiin kaikki elukoita ja ruoka ja Noan perhe. Ja sinne kuule ne kaikki pistettiin ja sitten rupesi satamaan 40 päivää ja 40 yötä. Ja niin sinne kaikki peitti veten ja kaikki ihmiset hukkuivat, paitsi Noan arkiperhe siellä siinä arkissa. Ja sitten se isä sanoi, että Noan arki lähti seilamaan sinne, kun se oli kaikki laitettu sinne semmoinen arki. Niin sitten kun se vesi laski, niin se Noan arki pysäytyi semmoinen kauheata iso vuori, mistä Noan arki pysäytyi, se Ararat vuori. Ja tänä päivänäkin vuori on, kato. Ja sitten Jumala oli vähän niin kuin sen harmissa, että kuinka hän sitten teki liiton ihmisten, Jumalan ihmisten kanssa ja sanoi, että hän teki sitä. Sitten kun taivaalla tulee sateenkaari, niin se tarkoittaa sitä, että hän ei koskaan enää teke hukuttaa ihmisiä vedellä. Että kun te näette, että taivaalla sateenkaari, niin se on Jumalan merkki, että hän ei enää koskaan teke semmoista, että hän hukuttaa veteen ihmisiä.